Hätäkeskus. Haloo. Hätäkeskus. Halo. Herätin aamulla tyttösen kanssa paitaan tajuttamana tuossa sängyssä ja se ei reagoi mihinkään. Mikä on osoite? Se ei reagoi mihinkään, näin pitäisi vähän helvetin nopeasti. Minkä ikäinen? 4-vuotias. Ei reagoi mihinkään. Ei reagoi mihinkään. Joo, saatteko te millään tavalla sitä ereille? Ei millään tavalla. Joo, no yritäpä tässä puhelun aikana. Me on vähän ravisteltu sitä, vaikka mitä se ei herää. Joo, hengittääkö normaalisti? Kattokaa läheltä. Mistä sen tietää? No nouseeko rintakehää? Onko hengitysliikkeitä? Ei nouse. Sillä on ihan huono olo silloin. Joo. Kokeilkaapa kämmen syvällä suojan nenäessä, tuntuuko ilmavirta? Anna sille särkylääkettä. Se oli 6.30. Mitä sille? Kokeilkaa ilmavirta nytten. Mikä on ilmavirta? Suun ja nenän edessä kämmen selällä. Kokeile, tuntuuko ilmavirta? Toimitko niin kuin pyydän? Ai mitä? Tuntuuko se ilmavirta siitä suuesta? Mitä? Ei tunnu mitään. Suihkusta. Lapselle tullut palovammoja. Mitä? Lapselle tullut palovammoja. Ymmärsinkö oikein? Vastaatko kysymyksiin nytten? Joo. Mä vastaan suoraan kaikkiin kysymyksiin. Joo. Tarkoitatko, että lapselle tullut suihkusta palovammoja? Joo. Se oli minun vika, koska suihku oli ihan kuulolla ja sitten poika oli siinä alla ja sitten mä laitoin suihkun päälle. Joo. Ja sanopa vielä, minkä ikäinen on. Normaalisti itkee sinne suihkun alla. Mä luulen, että se itkee. Kuuntele. Minkä ikäinen oli? 4-vuotias. Pitäis kun puhaltaa niin suuhun? Ei kun painat vaan nyt, jos ei, eikö se lapsi millään tavalla reagoi siihen? Joo, no painan vaan siitä. Painatko koko ajan? Laske vaikka ääneen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tällä lääkkiä. Paina sinä nyt ja keskity siihen elvytykseen. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nyt tulee varmaan ensi oikein. Joo, älä lopeta ennen kuin ovat paikalla siellä.